No niin, te tiedätte jo varmaan, mitä me tässä videolla tullaan käsittelemään läpi, eli Reddit snappijuorut kanavaa. No niin, ja tää kanavahan, niinku, tämähän kaikkihan lähti siitä, kun Kiara osti puukon, jossa ei ole mitään laitonta. Ja sen kuljettaminenkaan ei ole laitonta, jos sulla on työhousu. Mutta jos sulla ei ole työhousu, niin silloin sen kuljettaminen on julkisella paikalla laitonta. Mutta täällä on joku kommentoinut. Puukostakin toisen ihmistarkoinnin välissä, niin, ampuma-aseen hallussapito, niin tulee puukostakin. Tää ei oo käynyt päivääkään töissä, tämä ihminen. 13 Butskill 69 kommentoi Redditissä juoruja, ja sitten tuli, joo, pippurisumutteesta voi saada ton lievän ampuma-aseen rikoksen. Mutta yleensä se menee vaaralliseen esineen hallussapidolla. Mutta siitä voi myös saada, jos sulle asianajajaa tai mitään, niin siitä voi saada jo sen lievän ampuma-aseen rikoksen. Aivan oikeassa ootte. En halua kritisoida tätä mitenkään, koska se on ihan mahdollista, että siitä tulee se lievä ampuma-aseen rikos. Mutta siis jokuhan varmaan nyt miettii, että joo, hei, mä teetän video sen takia, koska Teppo on täällä Redditissä. Ei oo. En tee tätä sen takia. Mua ei kiinnosta. Te voitte juoruu musta niin paljon kuin haluatte. Mutta tämä kommentti sai mun niinku aivot raksuttaa, että kuin tyhmisiä täällä Redditissä oikeasti niinku on. Ja sitten hän on vielä vastattu, joo, Siara oikeasti päättää vetää rikoksen. Rikoksen! Ei se ole päättänyt vetää mitään rikosta. Se ei ole kantanut sitä missään mukana vielä, koska se, niin mistä te voitte tietää, että tuleeko se tekemään jonkun rikoksen? Se, että jos se sanoo, että se kantaa sitä jossain mukana, ei tarkoita, että se aikoo vetää sen rikoksen. Sen pitää tehdä se rikos ennen kuin se on vetänyt sen. Te voitte jo spekuloida sitä asiaa, että joo, no se ehkä saattaa tehdä sen, mutta mitä vittua sitten oikeasti. Mutta siis ei nyt kiinnitetä siihen huomioon, mutta tämä. Joo, siitä tulee ampuma-aseen hallussapito. Niin tulee puukostakin. Toisen ihmisen tarkoitetun välineen hallussapidosta sakko molemmat rikoksia. Joo, se on kyllä totta, että molemmat on rikoksia, mutta jos sulla on puukko mukana, niin niiden pitää pystyä todistamaan se, että sä yrität käyttää sitä puukkoa toisen ihmisen vahingoittamiseen, joka on aika vaikeeta. Mutta se ei ole vaikeeta, jos sä et käy töissä. Jos sulla on työhousut jalassa, niin se laki menee ohi. Sä saat silloin pitää puukkoa mukana, koska sä tarvitset sitä työmaalla, jos sulla niinku, niin, se on ihan laissa määrätty, että työhousussa saa pitää puukkoa mukana. Mutta puukosta ei ole ikinä tullut ampuma-aseen rikosta. Joo, siitä tulee ampuma-aseen hallussapito. Ja siitä pippurisumutteesta ei tule kyllä tätäkään ampuma-aseen hallussapito. Siitä tulee lievä ampuma-aseen rikos. Se on eri asia kuin ampuma-aseen hallussapito. Ja puukosta ei ole kyllä semmoista ikinä tullut. Että tämä äijä voi lopettaa jäppäämisen ja mennä opettelemaan lakiin. Tämä ei ole selvästikään yhdelläkään lakitunnilla käynyt. Voi olla, että ei ole ikinä töissäkään käynyt. Vähän veikkaan, että ei ole töissä käynyt, jos tämmöistä näin yksinkertaista asiaa ei tiedä. Tämä kommentti meni mun vittu oikeesti niin ihon alle, että vittu mä näin niinku niin, mä näin punaista, kun mä näin tämän kommentin. Sitten, tiedätkö sä, kun kaikki asiat, mä siedän jo asioita, mutta yhtä asiaa mä en ole ikinä sietänyt, ja se on tyhmyyttä. Siis se on suorasanoisesti tyhmyyttä. Mä en siedä tyhmyyttä. Siis jos tietyissä niinku perusasioissa pitää olla niinku jotain perää, että sä et puhu asiasta, mistä sä et mitään tiedä. Esim. Just tää ei. Eihän tää tiedä tästä asiasta, he voi vittuukaan mitään, jos se tämmöstä nyt tulee kommentoimaan. Ei se tiedä vaan mitään. Kyllä vaikuttaa niin kipeältä, hoho. Se on puukko. Se on puukko, se ei ole vittu konekivääri. Haloo, tässä huomaa. Nää on oikeesti vittu ihan tyhjiä ihmiset. Herra Jumala. Joo, kyllä. Itse sanoo lähtöä Prisma hakemaan puukko ja pippurisumu. Ei mun Prismassa on pippurisumu, mutta tää on kyllä joku oikeesti Redditin liikakäyttäjä. Tää 13 Butskill 69. Siis nää muut ihmiset, mulle ei mitään, mulle ei suokaa vastaan, hei Butskill, mitään. Mut sun pitäis vähän miettiä, mitä sä tänne kommentoit. Sun pitäis oikeesti miettiä, mitä sä tänne kommentoit. Koska tässä sun asiassa ei oo vitunkaan järkeä. Tässä ei oo oikeesti niinku, käytä aivoja please enemmän ennen kuin kommentoit, koska sulla ei ole aivosoluja selkeästi tarpeeksi kommentoida näitä. Nyt sanoi livessä, että joku haukkuu TikTokissa, niin kyllä haukkuu takaisin, mutta jos haukkuu livenä, niin hän ei kuulemma jaksa käyttää aikaa sellaiseen. Siis jos joku haukkuu sua TikTokissa, niin sulla on kyllä oikeus haukkua takaisin.
tällainen periaate mulla ainakin on. Jos joku sua haukkuu TikTok-livessä, niin itsehän se on tullut biiffiä hakemaan, ja silloin sen pitää biiffi myös kestää. Että jos joku mun livessä tulisi mun haukkuun, niin totta kai haukuu sitä takaisin. Sehän on itse sen silloin aloittanut. Se on itse sen silloin aloittanut, se on itse silloin tullut kerjäämään turpaa. Niin silloin sen pitää kestää se, että sitä haukutaan takaisin. Eikä silleen, että mennään yllään roadman kulttuuri vittu nännilipulla aksentilla, että hei, sä haukuit mua, nyt mä vedän sua lättyyn. Ei, ei ja vittu, ei ja vittu, ei. Se on kautta aikojen 90-luvusta asti mennyt. Jos sä menet itse aukoon jollekin päätä, niin sä otat vittu haukkumasanat takaisin tai turpasaunan ja se on siinä. Ei mennä silleen, että hei. Tää aloitti sen, vaikka se todellisuudessa ole edes aloittanut sitä, vaan se, joka on eka tullut haukkumaan, niin sehän on sen aloittanut, kun se on tullut rääpiä turpaa ilman syytä. Ilman syytä. Taas palataan tähän. Ilman syytä. Mut joo, tämmönen jäppäysvideo tällä kertaa. Voitte ihan niin paljon mielipiteitä tästä videosta jakaa, kun haluatte, mut tää on nyt mun mielipide tästä asiasta. Mun mielestä Kiara ei tehnyt tässä mitään väärää, eikä tehnyt. Megarokkista rakaa, enkä minä. Vaan tämä teki tässä väärin. Tämä. Koska se kommentoi tänne asioista, mistä se ei mitään tiedä. Se ei tiedä yhtään mitään näistä. Sä vaan on niinku saa jotain mielihyvää siitä, kun se tulee kommentoimaan tonne väärää infoa. Vähän niinku toi, niin. Väärää infoa. Väärää informaatioa. Et jos niinku pitäis niinku nuori opettaa, niin kyllä mun mielestä silloin oikeilla sanoilla pitäis kuvaa. Kuvastaa niin kuin asioita, mutta mä en missään vaiheessa sano, että nuorien pitäisi kantaa pippurisumua mukana. Joku varmaan oikeasti nyt luulee, Teppo kannusti kantamaan mukana. Ei ole näin. En ole kannustanut, enkä tule kannustamaan. Älkää kantako pippurisumua mukana, älkää kantako mitään mukana. Jos te haluatte jotain kantaa mukana ja ette halua siitä nimikettä, niin kantakaa Elmukelmu rullaa. Se nimittäin sattuu aika paljon, kun sillä lyö. Mutta tätä te ette sitten multa kuullut. Nyt se on sitten ensi videon pariin. Moro!